Tervetuloa taas seuraille tässä työpäivää. Taas on tällainen vähän erikoinen homma tässä. Tällaisia vanhoja peltosarkoja tässä harventelen. On mukavasti kasvanut tähän vanhaan ojapenkkaan kaikki puut. Suoraan sanotusti aika hankalaa. Se on kyllä kumma, että ei tuohon saralle ole hirveästi puita kasvanut. Tässäkään joku muutama puu ihan. Ja sitten jos jotain kasvaa, niin näkyy olevat, ne on ryhmässä tuossa noin. Karkas kuitu kasasta nähtävästi. Joo, ajoin jo tuosta vierestä, mutta siinäkin tosiaan ei kasvanut mitään, niin tähän tulee näitä uria nyt vähän tälleen. Voi valita mistä mennä, kun on tilaa. Nyt on kyllä pakko puija tuohon edelliselle jäljelle. Läpi. Sitä varmaan vielä just saa. Eleposti. Toi on jäänyt tuohon. Se on niin piet, otetaan se pois siitä, kun jäänyt jo toisten koivujen alle. Jaha. Siinä on aika mukavan näköisiä puita ruveta poistamaan. Minkäs me saadaan edes järkevästi koura kiinni. Tästä otetaan nämä kolme välistä, jos se onnistuu silleen. Ja nyt se kaatuu sellaiseen väliin. Pitää kääntää kyllä suunta toiseen suuntaan. Muuten kolo hintuu loputkin, mitä tuohon meinaa jäähä. Tällä viikolla onkin nyt sitten suojakeliä. Eilen oli vettä satoa ja tänäänkin on tällainen märkä päivä. Vissiin saattaa olla vielä huomenakin. Tuo voitaisiin ottaa kans tänne päin. Siellä on tilaa kaatua. Kun ne on vielä kallellaakin vähän joka suuntaan, niin siitä tulee pitkä sorvi, eli vaneerisorvi. On tää vähän järeempää kuin edellinen samotta. Sielläkin oli sitä järeempää vähän siellä mäen päällä. Tää on kaksi haara tämä. Siitä ensimmäinen haara irti ja ei muuta kuin tehdään se ensin. Melko sen mutkastakin tää puu tällä palstalla. Joo, mulla on tätä palstaa tässä, niin tää varmaan riittää koko viikon melkein. Sen verran, sen kokoinen kummiskin. Jos ne antaa hakata tän loppuun. Sit alkas varmaan ensi viikolla ehkä ne nuoren metsän kunnostushommat. Tästä ei muuta tuu mitään, on niin pieni. Tuolta otetaan.
Nyt kun menee lähelle nuo rullat ja tuota toista puuta, mutta ei näyttäisi ihan ottava kiinni. Sekin vielä sipastaa tänne samaa kasaa. Tää on sellaista suopeltoa. No voisi tuota tietysti kokeilla, että uppoako tähän puu yhtään. Ei tää nyt pehmeitä tällä kohdalla, tää pehmeämmäksi menee tulla toisella laijalla. On vähän paksunlainen kokeilla tää puu, mutta no, ei tuo syvälle. No minä katkasis. Hittolainen. Mikähän lapsus tuli mieleen. Jäi se tumppi tonne maa. No se on siellä. Piti vaan nostaa ylös. Kokeillaan uudestaan. No niin, nyt nostetaan ylös. Ei oo vajaa pari metriä. 108 senttiä näyttää tuo mittarini. On multa maata tossa ja sit siellä on jotain kovaa vastassa. Joten ei oo hirveen paljon tuota multaa tässä. Eikä tää nyt tällä kohdalla oo upottanut yhtä. Tuolla oli tota, eilen menin tätä savottaa tuonne lähemmä. Siellä on semmonen koski tuolla noin, niin sen rannalla oli jo vähän siellä lähempänä, niin oli jo sellaista vettä tuli noihin ajouriin sitten jo vähän aikaa. Oli ajanut, niin sen jälkeen kun uotti, niin näkyy olevan syvimmillä kohdilla niin vettä tuleva ajouri. Että katsotaan nyt, onko löytyykö tuolta sitten pehmeitä, jos jotain videoa sitten kuvaa niistä. Se oli laho. On kyllä nyt jonnin... tää on ihan yhtä laho. On kyllä nyt jonnin verran hankalaa tää harventaminen taas, mutta tuokin on otettava ihan... Tääkin taitaa olla laho. Lekee tulee koneen päälle. No niin. Vitsi, että on haitarista nää tämmöset. Tästä otetaan. Otetaanhan tuo noitusta ensimmäisenä. Jätetään vaikka välillä tuo tällä lajilla oleva koivu pystyy. On siinä mutkaa tässäkin puussa niin, että koko ajan ollaan läpsyttämässä teriä johonkin suuntaan. Sitten otetaan nämä kaksi pientä tästä. Laippa välissä. No, mikä oli ollut siellä, kun meinas laippan nipistää tuonne väliin. Sitten otetaan tää tästä. Ärsyttää tuota lunta on sen verran, ettei näe yhtään, että miten pitkälle sahaa tuonne joutuu tuolleen ottamaan, niin olisi mukava nähdä, ettei tuota sahattua tuohon jäävää puuhun, mutta on kyllä ihan mahdottomuus nyt katsoa, kun lunta on. Pahkura tossa koivussa. Sehän nyt meinas pistää vastaan. Joo, tää on
tää on vähän niinku harventas jotain puuaitaa niin sanotusti. Kaikki puut kasvaa jonossa tässä näin. Suoraan sanotusti jää tuo harvennus jälki aika typerän näköiseksi kanssa. Mennäs mennä alaterään väärälle puulle puuta, niin piti ottaa koura uudestaan irti. Se onkin muuten kaksi haara, siitä ei tukko tää yksi. No, kaiken näköisiä kohteita riittää aina tällä metässä. Ei käy niin sanotusti tympäsemään nämä työt, kun joka savosta on vähän erilainen. Ja taas on ihan toisen puun kuppeessa. Tuo oli hyvä vertauskuva, kun yksi sanoo tästä, kun ottaa näitä vierekkäisiä puita tällaisella mopoautokokoisella möhkäleellä silleen, että jättää tuon toisen vielä kolohimatta, niin oli kommentissa kirjoittanut hyvän vertauksen tuosta, että tuo olisi vähän sama kuin kirurgi tekisi aivoleikkausta tuolla metrisellä viskarsilla. Meinais vähän huvittaa. Ihan hyvä vertaus kyllä, että... Ja sitten lenti taas läpi. Tosta ei kyllä tule, ei riitä pituus. Otetaanhan se ihan suosiolla tuohon uraan. No, mikä se rupes käymään enää? Ja sekin katsi. Kaiken lisäksi vielä... Melko haurasta tää koe. Tuossa oikealla puolella on tuollaista järeempää harvennusta ollut, niin on ollut ihan älyttömän paljon koivussa lahoa sellaista, että iha on niinku tyveltä ollut melkein ympäri lahoa, että suoraan sanotusti ihan paskalaatusta koivua. No, se kallistuu tuonne väliin. Eiköhän se sieltä tule. Ei haittaa mitään. Ehkä voitais kohta lähteä tuonne oikealle tekemään, että on vähän järempää harvennusta, niin tulisi vähän tällekin videolle erinäköistä puuta kanssa. Ei tarvis katsoa koko videoa tätä puuajan harventelua tässä näin. Taas tulee tällainen niin sanottu heinäkasa tästä. Tänään tässä tuo yksi tuosta vähän parempi. Tässä oli joku pieriuku, mistä saattaa tulla. Siinä ja siinä. Tuo on kallistunut nyt tuonne väliin, niin se on otettava tuosta etuterillä. Tällaista aitaa, kun harventelee päivä, niin kyllä on saanut mies olla koko päivän niin tarkkana, että saattaa olla joku 9 tunnin työpäivän jälkeen melkoisen väsyksissä. Ja muutenkin tässä on tätä ylimääräistä tarkkuutta vaatii tää homma koko ajan, kun on näitä mutkia ja tää katkee, tää puu, niin pitää niinku
Käet tekee ihan valtavasti niinku hommia koko ajan ja tietenkin aivotkin, kun joudut vaan katsomaan ja miettimään koe, että miten tästä puusta pääsee läpi, että ei ole tällaisia niinku tää puu, että tässä ei niitä mutkia pahemmin, että antaa vaan mennä, että ei tarvi läpsytellä teriä ja valavo, että katkeeko se puu sun muuta. Niin tuolla onkin aika mielenkiintoisia tulekaat. Mietin tässä, että pitäisikö käydä ne tekemässä tuossa välissä vielä, niin nähtäis vähän videolla, että miten ne rupee tuota hangesta nousemaan. Nuo on kyllä koholla, ettei nuo pitäis olla paho. Nyt tässä on tuo iso puu kaksi haara ja vasemmalla puolella oleva puu kanssa kaksi haara. Otetaanpas tästä pari ensin irti ja mietitään sitten sen jälkeen seuraavia siirtoja. Tässä mennään alamitaaksi tuoputtu. Nyt kun tuo lumi jo tulee suojalunta ja tarttuu noihin teloihin, niin se sitä rupeaa pakkaa tuonne telojen sisälle, niin suoraan sanotusti välillä paukahtelee nuo telat, kun sieltä lähtee pakkautunut lumi poksahtaa tuolta telojen välistä. On niin sanotusti sellainen keli just, että nyt ei olisi suotavaa, että telat on ihan mahdottoman tiukalla. Tää kun saatas tästä pois vielä silleen niin, että taas laippani pistää tuonne väliin. Valuu tuo koura hirmu helposti tuossa pystypuussa, kun ei ole rullat kiinni. Tää ei auta tuota nosturia nostaa tai laskea siinä vaiheessa, kun sitä ottaa. Siellä jos on laippa välissä, niin se vääntyy heti. Sehän kun se luistaa tuo puu. Ainut mikä pitää, niin sitten tuo rullat pitää sen kiinni silleen niin, että se ei luista. Ei tuu tukkia siitäkään. Ja haara. Siitä voi tulla vielä kaksi tuli. Sitten otetaan tää toinen haara. Sinne jäi oksa väliin. Sitten. Entä ja jättääkö yhden puu tähän näin? Kaikki muut on niin huonoja, että tästä voi jo melkein tulla yksi tukkikin. On otettu vielä niin jyrkkä mutka, että eipäs tehäkään. Ei näkynyt tuo mutka tuolta äsken, kun kääntyi äsken. Kääntö tonne päin, niin näki ton mutkan ja nyt siinä on vähän vääryyttä tossa, mutta tein kumminkin yhden tuki siitä. Aha, nyt meni pituus. Siinä oli sen verran jyrkkää kohtaa, jollain kohdalla pääs mittapyörä pyörimään tyhjää. Vitsi kun katkesi. No, tällä konsti siitä ehkä kakseiskan saa. Voi tuo vähän lyhyt olla, mutta ei tota, ei mahan minkä nyt. Nää kaksi tältä takanta otetaan vielä. Tämä on vähän koneoptimoitu
sellaiselle kohdalle, ettei tahon nähdä mitä tuolla tapahtuu tuolla takana. Ei meinaa jaksakaan kääntää sitä ilmassa. Oi vitsi, että on mutkainen tääkin. Olisi ihan hauska tietää, että miten monta painallusta tulee nopeasta tällaista puuta hakatessa niin päivän aikana. Käypäs katsomassa mitä noista tuulekaavoista tulee. Kummikin röhnöt tai latvat tuossa eessä, niin ne on jo ainakin seuraavalla uralla sitten eessä. Voisi käydä tässä välissä sitten tekemässä ne pois, jos niistä nyt tulee mitään, että voihan ne olla niin kuiviakin. Siitä ei tule mitään. Tämähän on ihan iso puu. No niin. Taitaa näistä vielä jotain tullut. Tuo on muuten jonnin verran tota lunta päällä. Ei liiku mihinkään päin. Sais riivottua irti sen sieltä. Lähtee pikkuhiljaa. Painaa tuo suojalumikin tuossa. Varmaan tuo latva vähän ollut jäässäkin tuolla maassa. Tää taitaa olla kuitupuu. Sen lahovakin niin paljon täällä syveellä. Otetaan sitä yksi kuitu ensin ja katsotaan miltä se näyttää. Joo, ihan on kuivunut tää puu tuolta sydämestä. Ei oo enää tukkiainesta tässä. Siinähän nyt sit ketokset on olevinaan. Tällehän videolle tulee nyt sitten monimuotoista hommaa, kun on tuulekaatoja ja aitaharvennusta ja vaikka mitä. Tääkin on syötettävä tänne latvaan, että saadaan riivottua se ylös tuolta. Noin, nyt se lähtee. Tästäkin olisi ihan mukava nähdä tuo tyvi, että minkä näköinen se on. Ei oikein tuosta juurakosta nähnyt kunnolla. Ja taas vielä vähän pakkia siinä. Siitä voisi vaikka tehdä tukinkin. Se on pakko puuttaa tuohon noin. Tehdään vielä toinen tukki, tuommoinen lyhyt siitä. Sitten kuitua. Aquí.
tulee ainakin yksi kuitu ja sitten varmaan katkee. Yllätys, yllätys. Mistä arvasin? Ja vielä olisi kaksi vähän pienempään tuulen kaatuvaa nyt sitten. Tää siellä on välissä, kun ei mä siellä on vielä kolmas runko tuolla takana. Tää saattaa olla vähän kuivunut. Alkaa olla hyvin rajoilla, kun uskoltaako tästä tehdä edes kuitua, mutta... Ehkä hätäisee justiin. Sitten vielä tämä tästä. Ei perhana mänty on siinä välissä. Teekö tää pois? Lähtee. Siitäkin tulee kuitua. No niin. Tähänkin jää tällainen moneen aarin aukko. No eihän tässä, kun ei tässä kasva mitään. Hirmuisia haapoja on muutama tossa. Nyt poksahti muuten äsken telaa välistä lunta. En tiedä kuuluuko tossa video. Varmaan näkyy noista etuteloistakin, kun nyt ajoi tuossa pelkästään lumella, ettei ollut risua, niin miten paljon kerää lunta nuo telat. Kyllä täytyy sanoa, että on kyllä semmoista harvennusta, että ei oikein tiedä, että miten tästä... Miten tästä saisi jonkinlaisen järkevää tehtyä, että jos olisi oma mettä, niin tekisin varmaan ainakin nämä kohdat aukoksi tästä näin, että tuleeko tästä kuusi kuitu? Tuli. Toki jo tuo piekoivu tuossa kallellaan ja on se otettava sekin pois. Olisi kyllä hauska tehdä välillä sellaista ihan niinku normaalia harvennusta, että ei jos näitä tällaisia erikoisakkuita, mutta tää talvi tuntunut, että joka palstalla on vähän jotain erikoista, vai eikö enää nykyvää kasva missä sellaista normaalia puustoa? Tästä otetaan kuokoivu pois. Teetään tuo piekuuki tuohon, jos sen saisi jätettyä. Tää on nyt tosi pahasti kallellaan tonne pienen kuuset päälle. Siihen olisi voinut tietysti pitopuun jättää, niin olisi vähän helpommalla lähtenyt kaatumaan tuo. Niin terävä ketju, että mennä sihahti läpi. Onneksi ei ollut tuon isompi puu, niin lähti kaatumaan ihan hyvin tuonne oikeaan suuntaan. Jonkinlainen haara. Taas tuosta kohdalta poikki.
sai tehtyä vielä yhden kuiju. Tuolta otetaan tuo piekoivu. Sehän meni tarkkaan kanssa. Nyt otetaan ainakin tuo yksi haapa tuosta välistä pois vielä. Tää on oikee kunnon jytypuu jo. 42 senttiä on pelkästään jo rinnan korkeudelta. Tuo koura ei ole kunnolla kiinni. No nyt. Taitaa olla jo lähemmän parin motin puu tää. Nyt ei sattunut kyllä. Latvat oikein kohdalleen, mutta... Tää ehdottaa tätä 2-7 näin useasti. En tiedä. Yleensä tuo apti ehdottaa tää 3 metristä, mutta jostain syystä se ehdottaa niitä 2-7 tuota paksulta osaltakin. No, jätetään nuo jättiläishaavat tuon kasvamaan vielä. Tuossa yksi koivu. Tehdään uusi kasa johonkin. Varmaan tuohon os ehkä. Ei viti tuohon kasa, edelliseen kasaan päälle tehdä, kun ne menee niin pystyyn. Nuo puuttu. Voisitko tulla alas sinne? No elää tuu. Tehdään pystyyn sitten. Jäi nyt tuohon viereen se koivu oksaa kiinni. Tuosta voi ehkä tulla kuusi kuitu. Päästäänkään kohta tekemään pari tukkia männystäkin jopa. Siellä oli yksi. Siinä on ihan huippuluokan mäntytukkipuu niin tota keskellä uraa nyt. Katsotaan jos vois kiertää sen. Siitä tulee 1, 4, 3, 6 tukki. Koivu tuossa vasemmalla puolella olisi kyllä aika huono, mutta tämän voisi tämän uran ehkä tehdä tästä kiinni. Tää joutuu ainakin pois. Sitten siellä on kaksi haaran koivu. Tuolla eessä päinkin. Voi vitsi, miten jyrkkä mutka on tässäkin. Tässä olisi kyllä hyvä uran paikka, mutta menee ihan liian lähelle tuota edellistä uraa sitten. Ehkä se nyt ei haittaa näin järeessä harvennuksessa. Tuolta otetaan mutkainen mänty. Nyt tuli kyllä tilaa ahtaus tässä. Tulee korova ja ei sitä voi tehdä kuin kuitua.
vähän lahovakin tuossa koron kohdalla. Me otan siitä pätkä pois, niin saatiin lahoa pois ja se koro pisti sen niin, niin nyt voidaan tehdä ehkä kaksi tukkia. Kiip! Tuli kyllä kasat ihan melko kiinni toisiinsa, mutta ei maha minkä nytten. Tää iso koivu on ehkä otettava kyllä pois tästä. Siihen jää nuo jättiläishaavat ja pari mäntytukkia pystyy tolle kohdalle. Siinä niin jyrkkä mutka, että ei voi kyllä tehdä. No ei, se jää 3-metrisen latvaa tuo mutka, niin ei voi tehdä tukkia tästä puusta. Joo, se olikin ihan viksu veto ottaa tuo iso koivu pois, niin päästään tästä mäntyjen välistä menemään nyt uraan, niin ei tule liian lähekkäikään nuo urat. Tää on pystyy kuivannut, mutta se on uralla, niin poistetaan se. Sitten otetaan tosta koivu. Tässä on jo tällainen pieni kuvio järeempääkin harvennusta, että ihmet antavat tehdä vielä. Tästä tulee tää tukkia ja männystä ainakin sen verran. Siihen saadaan suurin piirtein samaa kasaa tehtyä tää. No, ikään kuin emme mittaa, siellä on mutka, niin se terää tökkäs nähtävästi. Vielä tuli yksi. Sitten olisi tuo monihaarainen koivu tuolta otettava. Seuraava haara irti. Sitten ei tukka enää mitään siitä. Haaraa vielä mötköttää täällä maassa. Sitäkään ei tuttukkia. Sinne jäi vähän oksaa, mutta ei tota uskaltanut enää ottaa esu takaisin, kun se olisi katkenut ihan varmasti. Tulee varmaan mäntypuit. Tehdään se tälle puolelle, niin saadaan tuosta männystä tehtyä siihen mäntykuitua samaa kasaa. Siitä tuli yksi tukki ja sitten kuitua. Kuusi välistä pois. Tuleekohan tästä peräti tukkikin. Tuli.
Siitä tulee pari kuitua. Tuo varmaan saa tulemaan tänne samaa kasaa tää mänty. Siinä on jyrkkä mutka, niin otetaan pois ja sit saattaa tulla lyhyt tukki. Ei riitä ihan paksuus toiseen tukkiin, eikä se nyt kyllä ihan suorakaan. Niin kuitua sitä silloin kannattaa tehdä. Siitä samaa kasaa sijaa. Otettava tää välimänty tästä pois. Ja yritä kaataa tän tänne vasuriin nyt, niin eka, mutta tää on niin iso puu, että tuolla menee ainakin edellisen puun kaikki kasat sekaas, jos sinne päin kaataa sen. Siitä lähtee isännälle tukkia jo ihan kunnolla. Siinä on mutkaa sen verran, että siitä otetaan kuitu. Tuollakin jo tuolla vasemmalla niin on hirmuinen mänty ja tuommoinen ihan älytö koro. En tiedä mikä tuonkin on tehnyt joskus tuohon noin, että onko joku hakku ollut täällä vai todennäköisesti on laho, mutta siellä ei mitään muuta puuta ole kyllä nyt siinä vierellä. Tässä pitempi tukki siitä, siitä ei kahta tule, niin polokastaa. Kuusentaa nyt pois eestä ja nyt olisi tuo kuusi jätettävä kyllä pystyy. Se on ihan huippuluokan puu kyllä, että mitenkä ne aina sattuukin tulemaan tässä uralla nämä parhaat puut. Ei tule edes mäntykuitua tuosta. Meneekö se tiukkaa mehtää tällä kohdalla onkin tässä näin. Vitsi kun siellä on kaksi haarakoivuja ja ne menee kaikki tuonne haaraan nyt. Niin se tulee päälle tuo koivu. Pakko oli katkaista tuo noin. On sellaisessa kulmassa tuolla noin, että minä en näe sitä haaraa tuolta noin. Niin menee vaan väkisin sinne niin. Ihan väis vähän vilikasee, että en vois käydä ottamassa vaikka pois sieltä eestä. Joo, siinähän se on. On kyllä paskamaisia tämmöset, kun näihin syöttää tai siis kaataa ja sitten rupee vetämään, niin se meinaa tulla päälle se puu. Ja näitä on täällä tosi paljon ollut tällä palstalla. No se on se tuo edellisen puuhun latva nyt tossa, niin otetaanhan se pois. Ei viti. No miten se noin tiukkaa voi jäädä sinne haaraan? Ei saakin. Ei viti syöttää. Se tulee
niin aika tiukassa. Suorastaan kasvo kiinni siihen. Joo, onko olisi äsken pistänyt syötö päälle ja tuo törrötti tuossa tolleen noin, niin se olisi voinut jonkun letkun vien mennessä tuosta kouran luonto. Tyveltä ainakin yksi kuitupuoli mutkaa. Tuosta saa tukia. Vieläkö tulee yksi kuitu tästä? Enpäs otakaan totoa. Tuo piekkoivu kyllä joutaa tuolta. Meinaisin ottaa tuon vähän pienemmän kuusen tuosta männyn takanta, mutta pitääkin katsoa. Siellä on kaksi harakoivu vissiin taas sen kuusen takana. Että jaha.